ja koko tämä merkityksellisyyden kokemus. Joo, se on varmasti juuri näin. Munkin mielestä niin tämä koneiden vallanottaminen ei tunnu kovin mielekkäältä ajatukseltakaan, mutta tietysti toinen puoli on sitten se, että kuinka niin kuin herkästi riippuvaiseksi niin kuin jostakin teknologiasta nyt tullaan, ja kun insinöörinä tietää, että kuinka haavoittuvainen teknologia voi olla, että kuinka paljon ja yhä enemmän kun tulee tämä informaatiotekniikka mukaan, niin siellä nämä niin sanotut bugit on aina mukana ja ohjelmistot, jotka on virheellisiä ja kaikki tämmöiset, niin kuinka paljon me sitten saatetaan rakentaa jotain toimintoja sellaisen varaan, joka onkin sitten yhtäkkiä niin kuin romahtaa tavallaan. Eli tämä turvallisuus niin kuin tavallaan, tämä on niin kuin se aspekti, joka siinä tulee sitten niin kuin mukaan. Se on ihan aito huoli kyllä tässä. Eli jäämme nyt odottamaan, miten teknologia oman logiikkansa mukaan etenee koko ajan. Mutta mennään katsomaan välillä, mitä muualla täällä Taiteiden talossa tapahtuu. Esitän tässä poikani näkemyksen robottitietoisuuden ongelmasta. Tässä kuvassa tiedemies tutkii robotin tietoisuutta ja toteaa, että toivottavasti tämä ei räjähdä. No, taivaaseenhan sitä sitten mentiin ja tiedemies toteaa, että olit siis kuitenkin tietoinen. Robotti toteasi, että minähän sanoin niin. Roboteille tuskin saadaan koskaan kehitettyä sielua, mutta miten on tietoisuuden laita? Robottisuunnittelijat puhuvat nyt konetietoisuudesta. Voisiko tulevaisuuden roboteista tulla samalla tavalla tietoisia olentoja kuin meistä ihmisistä? Mikä meillä tulee ekaksi mieleen, kun me kuullaan, että joku puhuu konetietoisuudesta, niin me ajatellaan, että että siis koneesta tulee jollain tavalla samanlainen ikään kuin inhimillinen subjekti kuin mitä mekin ollaan. Oikeastaan aina kun käytetään tietoisuuden käsitettä, niin pitäisi tarkentaa, että mitä sillä nyt sitten tarkoitetaan, koska sillä todellakin on varmaan ehkä kymmenkunta erilaista merkitystä. Ihmismäiset tietoiset robotit ovat seikkailleet tieteiskirjoissa jo kauan. Tietoisia koneita ei ole vielä keskuudessamme, mutta robottisuunnittelijoiden mukaan jonain päivänä tieteisfantasioista voi tulla totta. Tulevaisuutta on aina vaikea ennustaa, mutta tietoisia robotteja jollain lailla ehkä tullaan näkemään 5-10 vuoden aikataululla. Tietoisille roboteille voisi olla paljonkin sovellutuksia. Esimerkiksi sairaanhoidossa, kun meillä oli tämä SARS-epidemia, niin sairaanhoitajathan kuolivat tietysti ensimmäisenä. Tällaiset tietoiset hoivarobotit, ne eivät tietenkään saisi tartuntaa eivätkä sairastuisi. Eli siinä on yksi tärkeä asia. Sitten toinen on tämmöinen katastrofeissa robottien käyttö. Että tämmöisillä katastrofialueilla ja tulipaloissa vastaavissa, niin ei voida etukäteen ohjelmoida sitä, että mene sinne ja tee tämä ja tule sitten takaisin. Vaan se robotti on lähetettävä sinne ja sille on annettava vain yleisohjeet, että pelastaa mitä pelastettavissa on. Ja se joutuu itse päättelemään, mitä se voi tehdä, löytää ne kohteet, missä jotain pelastettavaa on. Ja sitten sen täytyy myös pitää huoli siitä, että ei itse tuhoudu tässä rytäkässä. Tietoisia robotteja voisi käyttää myös ydinlaitosten tarkastuksessa ja viihdekäytössä. Japanissa kehitetty aibokoira on vielä aika kaukana tavallisesta lemmikistä, mutta tietoisuus voisi tehdä siitä enemmän lemmikinomaisen. Oikea tämmöinen lemmikki, niin sillähän on oma persoonallisuus ja se oppii jotakin ja sillä on historia ja sillä on yhteinen historia tämän isäntänsä kanssa. Ja tässä niin sitten, jos meillä olisi tämmöinen viihderobotti, jolla myös olisi vastaavanlainen mieli ja yhteinen historia, niin se olisi merkittävä parannus. Nykyiset robotit perustuvat ohjelmointiin. Tietoisia koneita ei tarvitsisi enää ohjelmoida tekemään haluttua tehtävää, kuten pallon potkaisemista.
Tällä hetkellähän robotit toimivat siten, että kun ne haluavat mennä paikasta A paikkaan B, niin ne joutuvat laskemaan ensin, että missä he nyt ovat ja missä se toinen paikka on, ja sitten laskemaan se kulkureitti jollakin tavalla ja nyt ohjelmoida sinne. Mutta tietoinen kone näkee ympäristön niin kuin ihminenkin, se näkee, että tuossa on vapaata tilaa, tuosta minä pääsen kulkemaan. Uusissa tietoisissa koneissa olisi ohjelman sijasta niin sanottu assosiatiivinen neuroverkko. Tämä neuroverkko ei ole samanlainen kuin nämä nykyiset keinotekoiset neuroverkot, vaan se on jotain aivan toisenlaista. Ja niissä koneissa niin toiminta on erilainen, siellä ei ole ohjelmaa, vaan siellä saattaa olla tämmöinen sisäinen puhe niin kuin meillä on. Eli meillä koko ajan päässä pyörii tämä, että nyt minä olen tässä ja sillä lailla. Niin niissä pyörii samanlainen sisäinen puhe ja samanlaiset sisäiset mielikuvat, joiden perusteella ne miettivät omaa toimintaansa ja ovat tätä kautta myös tietoisia omasta olemassaolostaan siitä, että ne ovat erillisiä ympäristöstään ja siitä, että ne ovat itse yksilöitä tässä ympäristössä. Konetietoisuuteen liittyy myös koneellinen ymmärtäminen. Haikosen tietoinen kone pystyisi lukemaan tarinoita ja katsomaan elokuvia ja kertomaan sitten, mitä niissä tapahtui. Haikonen on kehittänyt ohjelman, joka saisi robotin oppimaan ja ymmärtämään lauseita. Kirjoitetaan tänne mallilause. Pelottava lordi on kuuluisa rokkari. Ja nyt opetan sen tälle koneelle tästä näin. Ja enter, ja nyt se on täällä. Nyt tämä kone ei suinkaan pannut tätä lausetta sellaisenaan muistiin, vaan se sieltä teki tiettyjä assosiaatioita. Ja sitten kysellään, että onko tämä kone mitään tästä ymmärtänyt. Kysytään vaikka ensiksi, että kuka voisi olla kuuluisa. Näin. Ja vastaus tulee sieltä rokkari. Jatketaan tästä samaan tyyliin. Kirjoitetaan mainitse joku, joka on kuuluisa rokkari. Ja näin. Ja vastaus tulee sieltä, että lordi. Koneellinen lausen ymmärrys on askel kohti konetietoisuutta. Kaikki eivät kuitenkaan usko, että roboteista voisi tehdä ihmisen lailla tietoisia. Antti Revonsuo on tutkinut tietoisuutta ja tuntee sen erilaiset määritelmät. Tietoisuus on vaikea määritellä yksiselitteisesti. Sillä voidaan tarkoittaa tällaista subjektiivista kokemuksellisuutta, eli subjektiivisia elämyksellisiä tajunnan ilmiöitä. Sitten sillä voidaan tarkoittaa tällaista itsetajuntaa, eli tietoisuutta omasta itsestään. Tai sitten sillä voidaan tarkoittaa tietoisuutta omasta ympäristöstä, eli kykyä prosessoida tällaista monimutkaista informaatiota, luoda siitä tällainen yhtenäinen kuva ja sitten ohjata omaa käyttäytymistä sen avulla. Subjektiivinen kokemus on riippumaton meidän ulkoisesta käyttäytymisestämme ja siitä, vastaanotammeko me sillä hetkellä tietoa meitä ympäröivästä maailmasta. Tämä tulee esiin esimerkiksi unikokemuksessa, että mehän niin kuin ulkoisesti lojutaan täysin passiivisena sängyn pohjalla, lihakset halvaantuneina. Siitä huolimatta meillä voi olla hyvin värikäs subjektiivinen kokemusmaailma, jossa me koetaan olevamme keskellä jotain ympäristöä, meillä on keho ja me koetaan liikkuvamme siellä. Tietoisuuden mittaamiseen ei ole olemassa laitetta. Määritelmät eivät ole yksiselitteisiä ja ne eroavat eri tieteen aloilla. Tietoisten koneiden rakentamisen tekee ongelmalliseksi se, että tietoisuuden ongelma on ratkaisematta vielä niin neurotieteen, filosofian kuin psykologiankin piirissä. Me itse asiassa tiedetään, mitä tietoisuus on, erityisesti jos sillä tarkoitetaan tällaista kokevaa subjektia tai elämyksellisiä tajunnan ilmiöitä, niin me ei ymmärretä, että miten
aivot tai mikään muukaan järjestelmä saa sellaisia aikaan, niin silloin tuntuu jotenkin aika erikoiselta, jos joku väittää pystyvänsä rakentamaan jotain sellaista, jolla olisi tätä kokemuksellista tajuntaa. Mutta tekniikan parissa haastetta ei pidetä liian suurena. Ihmismäisen koneen rakentaminen ei tunnu mahdottomalta, jos ihmistäkin pidetään eräänlaisena koneena. Jos koneen käsite nähdään hyvin laajasti, että se on tämmöinen järjestelmä, joka toimii tietyllä tavalla, niin kyllä ihminenkin on tällainen hyvin monimutkainen järjestelmä. Ja näin muodoin niin ei olisi estettä sille, että voitaisiin tehdä keinotekoinenkin järjestelmä, joka toimisi samalla lailla. Ajatus koneen ja ihmisen välisestä samankaltaisuudesta on vanha. Kun roboteista on tehty yhä ihmismäisemmin liikkuvia, meidän käsityksemme koneen pään sisäisistä liikkeistä voi vääristyä. Meille helposti syntyy se illuusio, että kun me nähdään semmoinen joku robotti, joka sompailee tuolla ja vuorovaikuttaa ympäristönsä kanssa, ehkä ihmistenkin kanssa, niin meillä toki tulee semmoinen olo, että toi on nyt siellä on niin kuin ikään kuin joku tyyppi nyt sen pään sisällä, joka on samanlainen kuin me tai samantyyppinen kuin me ja eläimet ja tällaiset. Siellä olisi joku kokeva subjekti, mutta tämä on enemmän, kauneus on ehkä enemmän katsojan silmässä tässä kohtaa kuin sitten siellä sen robotin pään sisällä. Kobayashi-san, konnichiwa. Konnichiwa. Todellisuudessa kuvan asimo on vielä kauko-ohjattu ja kameran toisella puolen ihminen tekee sen liikkeet niin sanottu teleoperointilaite päällään. Meillä on taipumus heijastaa kokeva subjekti monimutkaisiin laitteisiin, jopa pölynimuri-robotteihin. Me automaattisesti aletaan kuvailla sen käyttäytymistä tämmöisillä niin kuin mentaalisilla käsitteillä. Eli mä ajattelen, että nyt se haluaisi päästä tonne ja nyt se yrittää tehdä tätä. Että se on enemmänkin meidän tapa havainnoida tällaista ikään kuin sosiaalista maailmaa tai monimutkaisesti käyttäytyviä järjestelmiä. I can move with my wheels. Siis kone pystyy rakastamaan. Miksei? Aja. Voiko koneeseen rakastua? Miksei se voi, siis konehan voi hyvin tämmöinen tietoinen robotti niin kiintyä omistajaansa ja varmaan pitäisikin. Siinä missä koirakin. Aha. Et konetta voi rakastaa ja sitten kun kone menee rikki, niin sitten on hautajaista. Siis ei niin päin. Se korjataan. Eihän tietenkään meidän tarvitse sitä konetta rakastaa, mutta se kone rakastaa meitä. Ja sitten kun me kuollaan, niin sitten tulee hautajaiset. Mutta mehän voidaan se kone pistää niin kuin roskapönttöön, milloin me halutaan. No tietysti voidaan kysyä, että onko se eettisesti oikein. Niinpä niin, nyt ollaan etiikkaa. Aivan oikein. Tätä mä toivonkin. Teknologia sallii sen, että me voimme rakentaa keinotekoisen tietoisuuden, joka näyttää samalta kuin ihmisen tietoisuus robotissa. Se, mitä mä haluan tuoda tässä täsmällisesti ja tarkasti esiin, mahdollisimman tarkasti esiin, on se, että nykytiedon valossa tämä on täydellistä science fictionia. Ei ole millään tavalla lähelläkään semmoista tilannetta. Mä uskon itse asiassa, että neurotieteilijät on ehkä osittain syyllistyneet siihen, että tämmöinen kuva on syntynyt. Me näimme tuossa jutun lopussa eilisiltä tieteenpäiviltä päivän painista pienen pätkän. Tervetuloa myös tähän keskusteluun, Pentti Haikonen. Kiitos. Me olemme Tieteiden talossa, Tieteiden kahvilassa keskustelemassa konetietoisuudesta, onko sitä. Tämä tieteen suuri mysteeri ei tuota mitään ongelmaa insinöörille. Joo, ei. Siis tämä ei ole insinöörin ongelma. Siis me kuvittelemme nyt tietävämme, että mistä tietoisuudessa on kysymys. Ja niin hullultakin tämä kuulostaakin ehkä. Mutta ihminen on vain vuorovaikutussysteemi. Ja kyllä me voimme rakentaa samanlaisen vuorovaikutussysteemin keinotekoisesti. Ja tämä tarkoittaa sitä, että tietoisuus näin muodon olisi jotain sellaista, mikä voidaan toteuttaa myös koneessa. No täytyy sanoa kuitenkin, että tiedemiehet ovat erimielisiä siitä, mitä tietoisuus on. Siitä ollaan yksimielisiä, että se tapahtuu aivoissa. Jos käyn lyhyesti läpi tämän teidän mallinne tästä konetietoisuudesta, siinä siis aivoja matkien